Ai. No niin, me ollaan Jeren kanssa täällä Thaimaassa. Me ollaan ryypätty täällä 10 päivää. Jeri, minkälainen on olo tällä hetkellä ja mitä meillä on luvassa? Hei, mulla on helvetin hyvä olo, koska mä oon niin innoissani tietää, että kuka Bangla Roadilla omaa isomman perseen. Jos sä haluat tietää, seuraa tätä kanavaa subaa alle ja ei muut kun ralli käyntiin. Pistä supia tulemaan, jos haluat nähdä lisää persereikiä. Me Jeren kanssa jatkamme täällä juhlimista ja nähdään taas seuraavan kerran. Pistä kommentti ja kaikki paska sinne alle. Tää friendis, jos haluat samaa. Moro!